Verolla nipa vedetä poikua. Ihan yhtä kovaa. Airo katkee. Tonni! Airo katkee. Täytyy hakea tuolta Airo. Sitten toisesta Airo. Ei noissa niin. Hyvätty suoritus. Aika kuluu, aika kuluu. Koittakaa selvittää. Airoja! Myyry lähtee uimaan ja vetää venettä perässä. Siirtää uuden sitten. Saatakaa! Kuka oli saanut saa Airo? No niin. Vittu on lahoja. Mikko, mitä sä haluat tehdä? Mietitkö voimat millään kanssa? Siellä 198. Yksi Airoman. Äkkiä me tämmönen reissi. Tossa on hyvä koivu kerran. Osole mio! Kyllä kaukkunat nauraa nyt. Paljonko on mennyt jo? Paljon on mennyt? Onko tää 2.15? Aika kuluu, aika kuluu! Joo, niin varmaan, että jos ei hyvätä, niin ei tule. Hävitään kumminkin mitään väliä. Kyllä mä näen nyt koitankin tuolta. Älä on varma. Uidaan. Tätä käsiä. Ihke, ei sulla olisi saa käydä kukaan. Kuinka pitkä? Mitä te seurat? Ei varmaan. Ne on niin vitun Mitä sä ainakin aloittaa? Kuka sanoo rajaa pois? Siellä, souta. Missä rajo? Se on yksi toinen. Toista puolta. Laita se Airo sille veteen. Hankaini. Ei, pelastettiin. Se ei oo hankaini. Pelastettiin. Käytä hankain vaan. Tulee lento. Ei kun meni nyt palinkaan. Tää meni. Kello käy. Saadaanko uusi? Teillä meni oikein hyvin. Ei kuin 5 minuuttia tähän ekakierrokseen. No niin, pelastaa. No niin, nopeasti pois. Mennään nyt painaa. Myyry anna liikaa. Kuka verestä? Superliman väliin. Se on epäreilu, kun meidän katkes Airo, joku oli sahannut sit palasen pois. Se oli pikku. No ihme kun pikku sillä, kun saha kävi lainaan. Meikä otin. Menit äkkiä ylös sieltä. Se on oikein kova kelpoinen hyppäsi veteen. Ei pitääkään tossa vaiheessa. Joo, varmaan. Eikö joku 3-4 minuuttia? Mä putoon veteen. Meni mut yhdellä. Täytyy olla kolmas auto. Tanja. Niillä on airot solmus. Paljon kääntyy tosi nopeasti. Ei se käy. No vetäkää se me. Pitäkää kiinni siitä. No niin, vauhti. Mennään kautta se. Mikä istumaan nopeasti? Hyvät tytöt! 7-4-3. Näytetään niille! Älkää sit hössätkö! Easy Ei nyt se meni eri ohjelma. Sitten tossa Teidätkin voitti 2 tosta ja sitten toista nolla, että tästä tuolta sitä. Niin meidän... Onko teillä lapio kädet muuta kuin sitä vetänyt vain? Joko? Saija menee tälle puolelle, vasemmalle puolelle. Aitoinen valmiit. Ei se Antta varata. Saija, sä menet sit vasemmalle puolelle istumaan tässä näin. Veto! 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 Henna, käännä poispäin! Hyvä! Nyt molemmat! Katsokaa, mitä. Joo, nyt tarvitsee Satu! Kääntäkää! jarruttaa toi saarenpuolinen pikkusen se kääntyy. No nyt se jarruttaa. Hyvä! Vesivarroista! Se on paha, se irtoaa. Täytyy vaan osata soutaa. Joo. Tässä repii Ei ylös. saa niin, ei saa nostaa ylös. Ei se. Heti väittää, että oli hauskaa. Siis ihan selvästi ylivoiman aika tähän. Teillä on mennyt parhaiten tähän mennessä! Hyvät tytöt!
Nyt vetää liian kovin toi keltainen. Henna! Jarruta vähän! Satu jarrusta. Nyt Satu enemmän. Molemmat yhtä aikaa. Hienoa tytöt! Teillä meni tosi hyvin. Hyvä. Voidaan hyvätä välisten liivien vuoksi. Ei voi. Paljon se oli aikana? Paljon meni aika? No ei paljon mitään. Selvässä johdossa. Hitto kun me jätin tonne. Sitä ajat ja... No, F on paras 606. Ja toinen on C 743. Mitä taisi olla enemmän äänilaji? Ja E viimeinen 953. No niin, pistetään. Hän. Kyllä tyhmä. Kertoja naurattaa sen sieltä. Jätkä nauraa yksin. Me ollaan savutettu sillä tavalla, että kalat on pyydetty ensin, ne ei olla siis elävänä savustettu, ei eläinlääkkäykset ei voi syyttää ne. Ne on tapettu ja on sitten laitettu merisuolaa. On laitettu merisuolaa, semmoista räisuolaa, niin me pantiin päivällä siihen isotooniseen juoksi, että se rakeni semmoista suolaa siihen pintaan. Aika jäljellä. Kuuluuko tuo esitys? Joo, kuinka paljon aikaa? 3 minuuttia yli vielä. 3 minuuttia. Me 100 minuuttia. Ei vielä mitenkään riittää. Sama verran. Ei kukaan luo. Mä en mitään lue siellä. Tää lue. Rippikoulujahan täällä on pidetty paljon niin kuin näissä etupenkeissä, varsinkin on niitä koululaisia. Se on mitä muuallakin, mutta etupenkeissä siinä näyttää olevan varsinkin hauskoa. Niin tämä talli oli tuolla Vuolijoella. Sitten siirrettiin tämä tallikin tänne toisen viereen, eli täällä on kaksi kohdetta vierekkäin.
Täällä tallissa te näette sen pitkän pöydän. Sitten siellä on kärryt, joita on käytetty, kun keisaria on kuljetettu Kainuussa. Sitten tuolla ylhäällä, sinne ehkä kannata mennä, siinä on niin huonot ne tikapuut, on vanha kirkkovene. Ja sitten on Manni. Ella Eronen. Joo. semmoinen paikkakunta kuin Ranua. Manni oli mies. Joo. Ella. Älä nyt hempaa. Pikku Artturi. Elikkä kohteelta toiselle, niin kun nuoret täällä Paltaniemellä on monta tämmöistä paikkaa, missä matkailija voi käydä tutustumassa Kainuun eri kulttuurimuotoihin, seurakuntaan ja kirjallisuuteen. Ja tämä talo on Eino Leinon talo. Ja tämä on täällä Paltaniemellä sen takia, että Suomen suuri runoilija ja runoruhtinas Eino Leino on syntynyt täällä Paltaniemellä 1878. Ja tässä on vanhaa sieltä Hövelöstä. Näkyy, että on erikoislainen. Joo, ja tämä julkaistiin sitten. Tämä on julkaistu ensimmäinen vuonna 1890 hänen saatavissa. Hei, olitte ottanut oppia teille sitä 12-vuotiaana. Eikä ollut tämä. Niin, sitten riivitys. Siellä on tätä on julkaistu. Mä en tiedä mikä tää on. 1890 silloin julkaistiin. Matovälillä. Teillä on ollut hyvin värikästä. Tämä metsästys ja kalastus ovat olleet kautta aikojen Kainuussa semmoisia hyvin merkittäviä elinkeinoja ihan Itä-Koskeelle asti. Kainuuhan on ollut varsin pitkään, ihan 8-90 vuoden takaa. Ihan Suomen varhaisimmat asuinpaikat, jääkaveria asuinpaikat ovat täältä Kajaanin seudulta. Kun tämä jääkausi vetäytyy, niin sehän vetäytyy idästä länteenpäin. Ja nämä Kainuun seudut ovat melkein ensimmäisiä Suomen alueella. Tietysti aina on olemassa. Eihän millään voida kaikkia kasvia tuntia. Ja minusta se ei ole iso vika, jos näin vahingossa käy, että on ottanut harvinaisen terävän. Mutta minusta se on tärkeää, että kasvaa sellainen sukupolvi, joka ymmärtää jokaisen kasvin, jokaisen yksilölajin merkityksen luonnossa. Niin kuin tuossa Huovisen kirjassa sanottiin ja pohdittiin, että mikä on metsänumeron merkitys. Jokaisella lajilla on merkitys. Ja sen vuoksi pitää kunnioittaa näitä. Eli näin ei saa tehdä, vaan pitää pyrkiä ottamaan äitiltä se tai isältä se. Tää on nyt 60 senttiä aina heittää, eikö vaan? Ja tehdään sillä lailla nyt, että te tulette tuolta vihreästä pojusta tänne päin. Näettekö tuo vihreä poju tuolla? Tuolla, niin, eikö tuolla? Sieltä tuutta tätä vaisustuneetta kohti ja täältä aina huuetaan se, mistä otetaan lukea. Mä menen veneryhmään. Piippaa sen takia. Sitä nyt kolmaskin sitten jää. Ei taitaa jää suppas viikko. Lopetitko sä jo? Pikku hyi toi. Antti, se voi tukivat sinne. Jaa.
Tämmöinen todistuslautakunta on myöntänyt sinulle Peltman Ritaari ja tämä todistus sinulle myönnetään myöhemmin. No niin, jatkuu sitten Lindholm Marjaana. Jutta